Arvoisa yleisö, bästa publik, hyvää keväistä alkuiltaa. Olen Helsingin yliopiston alumniyhdistyksen valtuuskunnan puheenjohtaja Alexander Margum. Lämpimästi tervetuloa tälle vuoden alumnin perinteikkäälle juhlaluennolle. I egenskap av ordförande för alumnföreningens delegation hälsar er alla varmt välkomna till den traditionella festföreläsningen av årets alumni. Alumniyhdistyksen valinta vuoden alumniksi 2024 on maantieteen didaktiikan vanhempi yliopistolehtori, dosentti Hannele Kantell. Kantell valmistui filosofian maisteriksi vuonna 1992 pääaineena maantiede, minkä jälkeen hän työskenteli opettajana. Työnsä lomassa hän suoritti kasvatustieteen maisterin tutkinnon vuonna 1997 ja väitteli kasvatustieteen tohtoriksi 4 vuotta myöhemmin. Vuoden alumni on tämän tunnustuksen valintakriteerien mukaan Helsingin yliopiston myönteinen lähettiläs. Alumniyhdistys valitsee tehtävään vuosittain henkilön, joka on toiminnallaan tukenut Helsingin yliopiston periaatteita ja akateemisen koulutuksen arvostusta sekä nostanut akateemista Helsingin henkeä. Kantellin ansiona nousi esiin etenkin hänen työnsä yhdenvertaisuuden, moninaisuuden ja kestävyyden edistämiseksi yliopistoyhteisössä ja laajemminkin. Kantellin liikuntakykyä rajoittaa kaksi vuoden 2015 jälkeen puhjennutta autoimmuunisairautta. Hän on kuitenkin jatkanut työskentelyään yliopistolla ja tuonut aktiivisesti omalla esimerkillään esille vammaisnäkökulmaa ja sen myötä yhdenvertaisuutta ja moninaisuuden merkitystä ylipäänsä. Samalla kun hän kertoo saaneensa työyhteisöltään apua ja tukea, hän myös kokee sairastumisensa tuoneen hänelle opettajan koulutustyöhönsä myötätuntoa ja ymmärrystä, jota tarvitaan ihmisten kohtaamisessa. Kantell är en ytterst produktiv och ansedd författare av läromedel för skolor och universitet, och hon har även publicerat en autofiktiv roman, Sekunnit ennen kaatumista, där hon behandlar funktionsnedsättningar ur ett psykologiskt och samhälleligt perspektiv. On ilo luovuttaa puheenvuoro vuoden alumnille, dosentti Hannele Kantellille. Juhlaluennon otsikkona on Entä, jos sivistyksen päämääränä olisi yhdenvertaisuus kaikille? Ja tämä teema sopiikin hyvin osaksi opetus- ja kulttuuriministeriön sivistyksen teemavuotta. Arvoisat kuulijat täällä Helsingin yliopiston päärakennuksen pienessä juhlasalissa ja te kaikki siellä, jotka olette kuulemassa minua striimin päässä. On suuri kunnia ja ilo olla täällä puhumassa ja kiitänkin Helsingin yliopiston alumniyhdistystä siitä, että minut on valittu vuoden alumniksi 2024. On tosi hienoa liittyä siihen jatkumoon, jota upeiden muiden alumnien jälkeen. Juhlaluentoni otsikkona on Entä, jos sivistyksen päämääränä olisi yhdenvertaisuus kaikille? Ja tämä otsikko on tosiaan, niin kuin tässä mainittiin, niin mainiosti sopii tämän vuoden
juhlateemaan, koska tämä on sivistyksen juhlavuosi ja meillä yliopistollakin monessa esillä. Tämä on myös siinä mielessä hieno juttu, että tänään vietetään Minna Canthin päivää, joka on samalla tasa-arvon päivä, eli teema sopii sikälikin mainiosti. Vaikka tuossa äsken jo esiteltiinkin minut, tuossa vielä tuommoinen koonti, mikä minä olen, kuka minä olen, ja halusin siihen erityisesti tuon rollaattorikuvan, koska se on nykyään aivan elimellinen osa itseäni, se on mun ystävä, ja ilman sitä en olisi yliopistolla töissä. En pystyisi työskentelemään ilman tätä apuvälinettä. Yritän ylpeänä kulkea sen kanssa ja näyttää esimerkkiä siitä, että meitä yliopiston työntekijöitä, opiskelijoita ja ylipäätään vaan ihmisiä tässä yhteiskunnassa pitäisi näkyä hyvin erilaisia. Tämän luennon ajatuksena mulla on se, että kun rupesin miettimään tuota otsikkoa, niin mä pohdin vähän samaan tyyliin kuin väitöskirjaa. Väitöskirjatarkastuksessa väitöskirjan otsikon jokaista sanaa käydään tosi tarkasti läpi. Ja oikeastaan vastaväittäjän tehtäviin kuuluu kysyä, että miksi juuri nämä sanat ovat otsikossa. Niin mä ajattelin, että mä samaan tyyliin tällä juhlaluennolla käyn jokaisen sanan läpi, mutta ei niin, että mentäs ihan järjestyksessä, vaan että mun järjestys näkyy tuossa noin. Eli lähdemme sivistyksestä ja siitä etenemme sitten luennon loppuun, jossa kysyn, entä jos olisi? Ja lähdetään liikkeelle sivistyksestä. Mä tietenkin, kun olen opettajan kouluttaja ja taustaltani myös pitkään tehnyt opettajan työtä, niin mua on toki kiinnostanut se, että miten sivistys on nähty suomalaisessa kouluopetuksessa ja toisaalta myös täällä yliopistokoulutuksessa. Mitä se on ollut omina kouluaikoina? Tekin voitte miettiä, että miten teidän omana kouluaikana sivistystä on ajateltu, mitä se on ollut, ja toisaalta, mitä se on nyt vuonna 2024. Sivistystä on määritelty hyvin monilla eri tavoin, ja jos lähtee googlailemaan, mitä on sivistys, niin löytää todella monenlaisia määritelmiä. Ja mä nyt itse katsoin, että Tieteen termipankki määrittelee sivistyksen näin. Se on kasvatuksen kautta omaksuttua viisautta, avarakatseisuutta ja henkistä kehittyneisyyttä. Mun mielestä mä oon tuossa kursivoinut ton sanan kasvatus, koska ajattelen, että se on aika hieno juttu, että sivistys ei ole jotakin sellaista, mikä saadaan syntymästä käsin, koska muutenhan se ei olisi kovin yhdenvertainen asia. Joku sattuu syntymään jonkunlaiseen perheeseen, eikä se sivistys siitä automaattisesti sitä kautta tule. Eli musta on tosi hienoa, että tämä määritelmä määrittelee sen näin. Se on kasvatuksen kautta saatua pääomaa. Mutta kyllä mä kyseenalaistan tonkin määritelmän ja tässä luennon aikana ehdotan muitakin asioita, mitä sivistys vuonna 2024 mielestäni on. No, tein vähän niin kuin, tämä on hyvin epätieteellinen esitys, sanon sen heti alkuun. Nimittäin tein lähinnä oman kiinnostukseni vuoksi hyvin tämmöiselle valikoidulle tai sanotaan satunnaiselle yleisölle omien Facebook-ystävieni ja sitten maantieteen ja biologian opettajatuttavien ja opiskelijoiden ja myös luokanopettajaopiskelijoiden ryhmälle tämmöisen kyselyn, että mitä he ajattelevat, että mitä sivistys heidän mielestään on kouluopetuksessa ollut viimeisten 30-40 vuoden aikana.
ja mulla oli oletuksena, että moni vastaajista on itse ollut koulussa tai opiskellut yliopistolla tai muualla näinä vuosikymmeninä. Tai sitten osa vastaajista toki on sitten vähän aiemminkin tätä funtsinut. Ja mä kaivoin erilaisia sivistyksen määritelmiä ja niiden perusteella tein sitten kyselyn ja annoin valmiiksi vaihtoehtoja. Vastaajat sai valita 3 mielestään eniten sivistystä kuvaavia, kouluopetuksessa kuvaavia asioita. Eikä ollut yllätys, että eniten mainintoja siihen, mitä ihmiset ajattelivat, että miten kouluopetuksessa sivistys on käsitetty. Ei ollut yllätys, että tuo tieto ja ymmärrys olivat ne, jotka siinä eniten saivat mainintoja. Mutta sen sijaan oli mielenkiintoista, että siellä tuli myös perinteiset käytöstavat ja koulutuksen ja ammatin hankkiminen, ilahduttavasti myös empatia- ja myötätuntotaidot. Mutta se, mikä oli sitten taas kiinnostavaa, että se, mitä ehkä joskus aikaisemmin on ajateltu, että sivistys on yhtä kuin sivistyssanojen osaaminen tai korkeakulttuuri, niin niitä ei tämä mun hyvin, voisiko sanoa, oman kuplani vastaajajoukko maininnut. Voi olla, että joku toinen joukko olisi maininnut. Mutta tämä nyt on tämmöiseksi inspiraatioksi tälle luennon alkuun, että me voidaan tarkastella sivistystä hyvin eri tavoin ja hyvin erilaisia asioita siihen ottaa. Mutta katsotaanpa sitten ihan faktaa, ei mitään Facebook-kuplan mielipiteitä. Esittelen tämänhetkisen perusopetuksen, eli kaikille suomalaisille pakollisen koulutuksen arvot, joissa on tarkkaan määritelty se sivistyspohja, mikä kaikille suomalaisille nuorille tulisi peruskoulun myötä tulla. Ja tämä on itse asiassa aika mielenkiintoista luettavaa, sillä näkisin, että tuolloin, siis meillähän on tällä hetkellä käytössä vuonna 2014 julkaistut perusopetuksen opetussuunnitelman perusteet, niin ne sivistysmääritelmä siinä on itse asiassa mielestäni aika, en nyt sano radikaali, mutta sanon, että kuitenkin ihan vahva, jos näin voi sanoa. Ensinnäkin siellä ajatellaan, että sivistys tai meidän perusopetuksen arvot, niin ne nojaa 4 eri pilariin. Ihmisyyteen, sivistykseen, tasa-arvoon ja demokratiaan. Ja ensimmäisenä lähdetään siitä, että perusopetuksen tulisi tukea oppilaan kasvua ihmisyyteen ja pyrkiä totuuteen, hyvyyteen ja kauneuteen, oikeudenmukaisuuteen ja rauhaan. Sivistyksen tulisi käsitellä ristiriitoja eettisesti ja myötätuntoisesti. Sivistynyt ihminen on sellainen, joka kykenee tähän. Siellä on ilahduttavasti myös tällainen kohta. Sivistys on sitä, että puolustetaan rohkeasti hyvää. Ja että yksilöiden ja yhteisöjen taito tehdä ratkaisuja eettisen pohdinnan, toisen asemaan asettumisen ja tietoon perustuvan harkinnan perusteella on myös keskeistä sivistyksessä. Ja sitten vielä todetaan, että sivistys on sitä, että ihminen pyrkii toimimaan oikein sekä itseään, toisia ihmisiä että ympäristöä ajatellen ja arvostaen. Eikä siinä vielä kaikki. Täällä on lista jatkuu. Sivistys on myös kykyä käyttää tietoa kriittisesti. Ja viimeisenä sivistys on pyrkimystä itsesäätelyyn, vastuunottoon, omasta kehittymisestä ja hyvinvoinnista. No, kun tuota listaa lukee, niin voisi ajatella, että voi että, ajatelkaapa, jos meidän suomalaiset ihmiset tällaiseen sivistykseen pääsisivät, niin ei meidän tarvitsisi lukea sanomalehdistä sitä, mitä me joudumme tänään lukemaan, koska
uutiset on täynnä ristiriitoja, sitä, että niitä ei kyetä selvittämään, ei kyetä vuoropuheluun, ei kyetä kuuntelemaan toinen toisiamme, ei kyetä myötätuntoon. Ja mä näen tämän aika vakavana asiana. Meillä on hienot pyrkimykset meidän koulutuksessa, mutta syystä tai toisesta nähtävästi me ollaan jotenkin epäonnistuttu. Ja totta kai opettajan kouluttajana katson myös peiliin. Onko jotain sellaista, mitä kenties opettajan kouluttajana ja opettajina voitaisiin tehdä toisin. Mutta ei tietenkään tätä voi vyöryttää pelkästään meidän opettajien vastuulle. Mutta että on tämä semmoinen pohdittava asia, että hienot tavoitteet, mutta jotenkin maailma ei vaan toimi näin. No, siellä on perusopetuksessa mainittu myös tällainen keskeinen sivistystavoite ja käsite kuin ekososiaalinen sivistys. Ja mua ilahduttaa erityisesti se, että perusopetuksen opetussuunnitelman perusteissa todetaan, että tämä on välttämättömyys. Se ei ole vaan joku semmoinen, että olisi kiva, että meillä olisi tämmöinen kestävä kehitys tai ekososiaalinen ajattelu, vaan todetaan, että se on välttämätöntä. No, mitä tuo käsite tarkoittaa? Mä itse olen jäsentänyt tätä ekososiaalisuutta, joka nyt on viime vuosina yhä enemmän tullut meidän akateemisiin tutkimuksiin, säätiöiden rahoitusten perusteisiin ja monenlaisiin muihin yhteyksiin, ja siellä esiintyy tämä sana ekososiaalisuus. Mutta ehkä se, että mitä se tarkoittaa, niin sitä on hyvä vähän pohtia. Ja mä oon itse sitä, niin kun esimerkiksi opiskelijoiden kanssa, kun käydään läpi, niin usein tuon esiin tämän YK:n Agenda 2030 tavoiteohjelman kestävyystavoitteiden mallin. Tätähän saattaa olla, että olette nähneet esimerkiksi poliitikoilla on semmoisia rintanappeja, jossa näitä kestävyystavoitteiden värikoodia näkyy. Mutta monikaan ei ehkä hahmota, että mikä se kokonaisuus on. Nämä usein myös listataan, näitä on 17, jolloin ne helposti jää semmoiseksi listaksi ja sitä ei oikein hahmota, että miten ne toisiinsa liittyy. Mutta ekososiaalisen sivistyksen ajattelun mukaisesti, niin nämä agendatavoitteet on jäsennetty niin sanotun täytekakkumallin mukaisesti. Ja tästä tulee mun mielestä helposti ymmärrettäväksi tämä sana ekososiaalinen. Ajatellaan niin, että täytekakun se alin pohjakerros, se on ekologinen perusta. Ja siellä on esimerkiksi puhdas vesi, sellainen ilma, jota voi hengittää, ja ylipäätään sellaiset elinympäristöt, jotka on terveitä ja puhtaita ja kestäviä. Ja jos tämä perusta, tämä ekologinen perusta on kunnossa, niin sitten voidaan alkaa rakentaa sitä täytekakun päällimmäisiä kerroksia. Ja tuossa näkyykin, että keskikerros on sosiaalisia ja kulttuurisia tavoitteita, esimerkiksi ihmisoikeuksia, köyhyyden vähentämistä ja niin edespäin. Ja sitten sen päälle tulee kestävä talous. Eli tavallaan kun ekologinen pohjakerros on kunnossa kakussa, niin sitten voidaan rakentaa sitä ihmisen hyvää elämää. Ja tästä, niin kuin tämän takia tämän mallin nimi ei ole vaikka sosioekologinen sivistys, vaan se on ekososiaalinen sivistys, että se tulee ensiksi, se pohjakerros mainittua. Ja näinhän se on, jos me ajateltaisiin, että meillä ei olisi vaikka puhdasta vettä, niin vaikea ajatella myöskään, että me kyettäisiin olemaan kauhean hyvän tahtoisia toisillemme, tai että me voitaisiin elää hyvää elämää. Että kyllä ne elämän perusedellytykset täytyy olla kunnossa. No, tällainenkin tavoite meillä perusopetuksen opetussuunnitelman perusteissa on. Mä kysyin siltä samalta oman kuplani ja myös monien opettajien vastaajajoukolta, että mitä he ajattelevat, mitä sivistys vuonna 2024 pitäisi olla. Millaiset asiat on niitä, joiden turvin me voidaan elää hyvää elämää ja tavallaan luoda hyvää. Ja se oli mielenkiintoista, että toi sana myötätunto
myötätunto, empatia, kyky kohdata toiset ihmiset, kyky vuorovaikutukseen, kyky olla myös eri mieltä, mutta kriittisesti ja sillä tavalla rakentavasti, nämä asiat tuli esiin. Samaten siellä edelleen on tuo ymmärrys, mutta ei niin, että opiskeltaisiin tietoja vaan tietojen vuoksi, vaan ymmärtäen syy-seuraussuhteita, merkityksiä ja nimenomaan tutkittuun tietoon perustuen. Se nousi esiin. Ja sitten tuo ekososiaalisuus myöskin. Mutta niin kuin sanottu, tämä ei ole mikään tieteellinen tutkimus, että tämä pitää ottaa tämä kuvio lähinnä sellaisena, että mitä aika lailla iso opettajajoukko sekä luokanopettajia että aineenopettajia on vastannut. Mutta ehkä se jotain kertoo, että jos opettajat ajattelee näin, niin ehkä tätä kohti on hyvä mennä. Mua itseäni puhutteli Helsingin yliopiston kirkkohistorian professorin Tuomas Heikkilän määritelmä. Häntä haastateltiin eräässä Helsingin yliopiston uutisessa, joka on noin vuosi sitten julkaistu meidän sähköisessä kanavissa. Ja hän totesi näin. Sivistys ei ole aterimien käyttöä oikeassa järjestyksessä, saati sivistyssanojen oikean oppista käyttöä. Sivistys on toisten kanssa toimeen tulemista ja taitoa käyttää tutkittua tietoa hyvään. Ja tätä hän korosti, että tämä on yliopiston keskeinen tehtävä, että kun tutkitaan asioita, niin sitä tietoa käytetään hyvään, että sillä on merkitys, sillä rakennetaan hyvää meidän ihmisten ja koko niin kuin globaalin maailman hyväksi. Että ei se niin haittaa, vaikkei osaa niitä veitsiä ja haarukoita käyttää just oikealla tavalla. Että paljon olennaisempaa on se toisten kanssa toimeen tuleminen. Lisäksi hän mainitsi mun mielestä tavattoman tärkeän jutun, ja tätä mä oon paljon pohtinut niin kuin tässä ajassa, missä me kuullaan sotauutisia ja konfliktiuutisia. Tuomas Heikkilä totesi näin pohtien Suomen historian alkuvaiheita. Köyhän Suomen rikkaus oli mahdollisuus päästä opin ja sivistyksen syrjään vaatimattomistakin lähtökohdista. Kansalaiset valitsivat demokratian ja pitivät siitä kiinni sisällissodan traumoista ja ulkoisista uhkista huolimatta. Silloinkin sivistys oli toisten kanssa toimeen tulemista ja muiden mielipiteiden huomioimista. Mä samalla esitän niin kuin vahvan vetoomuksen, että voi kumpa meidän päättäjät lukisivat myös tämän ihan laidasta laitaan, tämmöistä tekstiä, koska tämä on se, mitä me tarvitaan tällä hetkellä. Me tarvitaan sitä toistemme kanssa toimeen tulemista koko yhteiskunnassa. Yksi puhuttelevimmista palautteista oli siinä mun vastaajajoukossa tällainen lausahdus, jonka haluan nyt lukea. Mä en tiedä, kenen sanoma tämä on, koska ne oli anonyymejä vastauksia. Voi olla, että vastaaja on täällä tai sitten jossain siellä striimin päässä tai sitten ihan muuten vaan. Ja vastaaja totesi näin. Sivistys on ennen kaikkea rohkeutta. Se on rohkeutta myöntää, että se, mitä kutsumme hyvinvoinniksi, on rakennettu kestämättömällä tavalla niin ekologisesti kuin sosiaalisestikin. Eli että katsomme kriittisesti peiliin. Hän sanoi, että on rohkeutta. Sivistys on rohkeutta olla tinkimätön. Se on rohkeutta vastustaa aktiivisesti kaikkea sortoa, kohdistuipa se sitten toisiin ihmisiin tai muun lajisiin. Ja tämä muun lajisuus on nyt asia, joka selkeästi on tullut viime vuosina vahvasti esiin. Että sivistykseen kuuluu se, että me ihmiset ymmärrämme olevamme vain yksi laji muiden joukossa. Ja se tarkoittaa vastuunkantoa. Mutta sitten ihan kaikkein eniten mua puhutteli tämä, mitä tämä sama vastaaja puhui rohkeudesta. Että ei pelkästään niinku pohdita semmoisia kriittisiä asioita. Hän sanoi näin, sivistys
on rohkeutta etsiä nykyisestä yhteiskuntajärjestelmästämme murtumia, joista versoo uutta elämää ja repiä noita murtumia suuremmiksi. Musta on tosi kauniisti ja hienosti sanottu, että me kyettäisiin näkemään ympärillämme semmoisia signaaleja hyvistä asioista ja vahvistamaan niitä niin paljon kuin mahdollista. Joku viisas tämän sanoi, mä en tiedä kuka. No niin, sitten mä siirryn tähän yhdenvertaisuuteen. Ja totta kai nyt tasa-arvon päivänä, Minna Kantin päivänä, on hyvä ehkä pohtia näitä kahta sanaa, tasa-arvo ja yhdenvertaisuus, joita käytetään aika lailla rinnakkain ja sekaisin, ja niillä tarkoitetaan usein samaa, mutta sitten kuitenkin niillä on myös ihan eri määritelmät. Lisäksi mä pohdin tässä vähän tällaista yhdenvertaisuutta sen kautta, että kenellä on etuoikeuksia ja kenellä ei. No, meillä on siis tämä tavallaan se historia siitä, että miksi puhutaan erikseen tasa-arvosta ja yhdenvertaisuudesta, niin sille on perusteena meidän lainsäädäntö. Meillä on erillinen tasa-arvolaki ja sitten meillä on erillinen laki yhdenvertaisuudesta. Ja tasa-arvolaki liittyy ennen kaikkea sukupuolten tai sukupuoleen ja siihen liittyviin asioihin. Se on laki, jonka tarkoitus on vähentää sukupuoleen liittyvää syrjintää sekä edistää naisten ja miesten välistä tasa-arvoa työelämässä ja muutoin. Lain tarkoituksena on myös estää sukupuoli-identiteettiin tai sukupuolen ilmaisuun liittyvää syrjintää. Eli se liittyy sukupuoleen, jos ihan tarkkoja ollaan. Mutta sitten tämä yhdenvertaisuuskäsite, niin se taas on paljon laajempi. Lain mukaan ketään ei saa syrjiä iän, alkuperän, kansalaisuuden, kielen, uskonnon, vakaumuksen, mielipiteen, poliittisen toiminnan, ammattiyhdistystoiminnan, tämmöinenkin mainittu, perhesuhteiden, terveydentilan, vammaisuuden, seksuaalisen suuntautumisen tai muun henkilöön liittyvän syyn perusteella. Näin sanoo siis yhdenvertaisuuslaki. Eli yhdenvertaisuus on laajempi asia, ja mielestäni siihen voi myös tämän sukupuoleen liittää, mutta ei ehkä kannata niin hirveästi tartautua siihen, että onko se nyt tuo vai tämä sana, että se ei ole olennaista. Olennaista sen sijaan ehdottomasti tänään on esittää Minna Kantin kuva täällä luennolla, koska hän on tietenkin meidän esikuva ollut näiden asioiden edistämisessä. Sen lisäksi, että Minna Kant oli tosi merkittävä naisten aseman edistäjä, niin hän oli kyllä yhteiskunnan monien muidenkin epäkohtien esiin nostaja. Mutta hänellä on loistavia sitaatteja, ja tämä, jonka myös presidentti Tarja Halonen tänään omassa, olisiko ollut X-tilillään vai Instagramissa, jommassa kummassa nosti tai toi esiin, oli tämä. Naiskysymys ei ole ainoastaan naiskysymys, vaan ihmiskunnan kysymys. Ja näinhän se on. No sitten jos katsotaan tätä vielä vähän tarkemmin, että tätä yhdenvertaisuutta ja tasa-arvoa, niin tässä on tämmöinen aika klassikko kuva, joka mielestäni hyvin kertoo siitä, mistä on kysymys. Tasa-arvo, toi ylempi kuvasarja. Siellä on erilaisia ihmisiä, jotka kaikki saavat samanlaisen polkupyörän. Mutta koska nämä ihmiset on erilaisia ja heillä on erilaisia tuen tarpeita, tai he ovat muuten vain ominaisuuksiltaan erilaisia, niin se sama polkupyörä ei toimikaan heille kaikille. Esimerkiksi tuo vammainen ihminen ei pysty käyttämään sitä polkupyörää, se jää siis varaston nurkkaan häneltä. Ja sitten kun siellä on ihan pikkuinen lapsi, niin se sama polkupyörä on hänelle liian iso, että hän ei pääse eteenpäin. Eli tavallaan vaikka annetaan samat resurssit, niin kuin tasa-arvon mukaisesti, niin aina se ei toimi. Ja siinä mielessä tämä yhdenvertaisuus, joka sitten on alemmassa kuvassa,
niin siinä huomioidaan se, että ihmisillä on erilaisia tuen tarpeita tai muutoin erilaisia ominaisuuksia. Ja sitten he saavat sellaista apua, tukea, koulutusta, joka nimenomaan heitä auttaa kulkemaan yhdessä täällä yhteiskunnassa. Eli vammainen saa sellaisen kulkuvälineen, jolla hän voi mennä. Esimerkiksi jos mulle annettaisiin polkupyörä, niin mä kaatuisin välittömästi. Mä oon paljon onnellisempi ton rollaattorini kanssa, joka on se mun ystävä. Eli tämmöinen ajattelu. Eli se, että jos tasa-arvossa ajatuksena on se, että annetaan samankokoinen kakunpala kaikille, niin yhdenvertaisuudessa se ei ole ihan se, se ei ole se ajatus, vaan että jos jollain on vähän enemmän nälkä, niin se saa sitten vähän isomman palan, tai jos tekee vaan mieli enemmän. Joku toinen ei ehkä halua niin iso palaa, ja niin edespäin. Sitten on tietysti muistettavaa, että meidän yhteiskunnassa on myös esteitä, jotka estää sen, että kaikki ihmiset, että se ei ole pelkästään ominaisuuskysymys, vaan että yhteiskunta myös estää sen. Ja tästä on semmoinen klassikkokuva, että monet ihmiset katselevat aidan takaa jalkapalloottelua. Ja sitten kun siellä on pieni ihminen ja vähän keskikokoinen ihminen ja isompi ihminen, niin vaikka niille annetaan samankokoinen koroke, niin se pieni ihminen ei näe sieltä aidan takaa, koska se on liian lyhyt. Mutta sen sijaan joku toinen näkee. Eli myös tietynlaiset esteet, mitä yhteiskunnassa on, vaikuttaa siihen, että me tarvitaan yhdenvertaisuutta palveluissa. Tämä etuoikeuksien kehä on julkaistu Helsingin Sanomissa, ja tämä on minusta aika puhutteleva. Täällä ulkokehällä näette näitä erilaisia asioita, jotka saattavat aiheuttaa syrjintää tai valtaa. Ja tämä on minusta aika hauska harjoitus ja aika tarpeellinen harjoitus meille itse kullekin miettiä, että piirtää vaikka semmoinen vähän meduusa, että mihin kohtaan me itse asemoidutaan tämmöisellä etuoikeuksien kehällä. Ja kyllä mun täytyy myöntää, että mä esimerkiksi, kyllä mä niin kuin aika lailla tuolla keskellä oon. Ja sitten kun on, jos on aina niin kuin kaikissa ominaisuuksissa esimerkiksi kielen, kansalaisuuden, sukupuolen ja niin edespäin osalta tuolla ikään kuin vallan ytimessä. Ei ehkä aina muista, että siellä on siellä ulkokehällä ihmisiä, jotka kenties ei ole, joilla ei ole samoja oikeuksia. Ja tämä on sille mielestäni ihan tarpeellista välillä muistuttaa itselleen, että meitä on tässä yhteiskunnassa hyvin erilaisin, sanoisiko oikeuksin varusteltuja ihmisiä. No niin, sitten mennään kohtaan kaikille. Ja tätä mä lähestyn nyt sitten opettajamaisesti, en niinkään tutkijamaisesti. Eli mä tuon tässä nyt, yritän niin kuin tuoda tässä esiin henkilökohtaisen tarinani kautta esimerkkejä yhdenvertaisuuden toteutumisesta ja sitten toisaalta toteutumatta jäämisestä. Ja tähän on nyt valittu muutamia esimerkkitapauksia. Nämä on nyt pitää muistaa, että näiden avulla mä en pysty kertomaan koko totuutta tietenkään, koska nämä on vain esimerkkejä. Eli jotkut tarinat saattaa jäädä nyt kertomatta. Aloitetaan mun isästäni Paavo Ripatista, joka on täällä salissa. Isäni Paavo on pakolainen. Hän on tullut Suomeen Inkerinmaalta vuonna 1943, eli 80 vuotta sitten. Mä kysyin itse isältä, että saanko sanoa, että oletko pakolainen, ja isä sanoi, että kyllä se näin on, että oli pakko lähteä. Ja isä sai kansalaisuuden vasta noin 40-vuotiaana, 80-luvulla. Eli hän eli
ison osan elämäänsä ilman Suomen kansalaisuutta, vaikka tietenkin tällä hetkellä me ajatellaan niin, että hän nyt vaan sattui hänen kotikylänsä jäämään sinne silloisen Neuvostoliiton puolelle. Isä tuli äitinsä kanssa Suomeen ja ei ollut tietenkään mitään kotitaloa, koska se oli jäänyt sinne rajan toiselle puolelle. Ja se elämä oli rankkaa. Nuorena ja vielä aikuisenakin isä on kokenut rasismia, haukkumista, syrjintää ja pelkoa siitä, että hän joutuu palaamaan sinne takaisin. Okei, nyt mä näytinkin vähän liikaa jo. Mutta isä on ollut kuitenkin siinä mielessä hyvässä asemassa, että hän on saanut tämän paikan. Hän elää täällä Suomessa hyvää elämää ja hän on elänyt hyvää elämää. Vuonna 2020 joka päivä yli 30 000 ihmistä on joutunut lähtemään jättämään kotinsa. Tämä on globaali luku. Viime vuonna maailmassa on ollut yli 110 miljoonaa pakkosiirrettyä ihmistä erilaisten syiden takia. Isä oli siis myös silloin. Tavallaan, miksi mä kerron näitä tarinoita, on se, että ne tulee loppujen lopuksi yllättävän lähelle montaa meistä suomalaisista. Ja on ehkä hyvä niin kuin muistaa tämä meidän omakin historia näiden asioiden osalta. Niin kuin mä sanoin, niin isäkin koki syrjintää ja valitettavasti, niin kuin eilen julkistettiin SPR:n raportti, niin siinä todettiin, että Suomessa rasismi on arkipäiväistynyt. Moni havaitsee sitä, mutta se jotenkin sille ei ole kuitenkaan tehty riittävästi ja siihen ei puututa. Vaikka siitä puhutaan ja varmasti on niin kuin tavoitteita, että asia saatais hoidettua paremmin, niin tämä on iso ongelma Suomessa edelleen. Mun isä on aktiivinen inkeriläisyhdistyksen jäsen, ja hän siellä yhdistyksessä pystyy ylläpitämään sitä omaa kulttuuriaan, keskustelemaan muiden kanssa näistä asioista, puhumaan kulttuurisista asioista. Hän on siis etuoikeutettu siinä mielessä, että hänellä on tämä mahdollisuus. Mutta maailmassahan on valtavan paljon vähemmistöjä, jotka eivät voi näin tehdä. Eli heitä vainotaan tai heidän kulttuureita tukahdutetaan, he eivät voi puhua omaa kieltään. Ja siinä mielessä tämä tilanne on niin kuin globaalisti paljon ongelmallisempi. Isä oli onnekas, hän kohtasi mun äidin. Äiti oli myöskin tätä yksinhuoltajan tytär Tampereelta, tehdastyöläisen tytär, ja he eli 50 vuotta avioliitossa, hyvää elämää, ja pääsivät näkemään sen, miten Suomi muuttui sinä aikana. Todella monet asiat ovat olleet tämän niin kuin köyhistä oloista tulleiden isän ja äitini tukena. Koulutus on kehittynyt siinä aikana. Terveydenhuolto on mahdollistanut ilmaisen hoidon. Ja on paljon hyviä asioita, mitä meidän perhe pääsi kokemaan. Ja se on, niin kuin, ne on asiat, että ei muisteta pelkästään niitä kriittisiä asioita, vaan ollaan niin kuin ylpeitä siitä, mitä meillä on, ja tämä on tärkeä juttu. Toki mun vanhempani eivät olleet missään, että he eivät koulutuksessa päässeet sellaisiin mahdollisuuksiin, mitä sitten taas minä ja veljeni olemme myöhemmin, koska olemme syntyneet 60-luvulla, niin mitä me ollaan pystytty saamaan. Eli mä tulen ei-akateemisesta perheestä. Ja otankin nyt seuraavaksi itseni tuohon esimerkiksi. Niin kuin sanoin, mä tuun ei-akateemisesta perheestä, ja tässä mä nyt kuitenkin olen Helsingin yliopiston alumniyhdistyksen valitsemana alumnina puhumassa viitta päällä, jännittämässä täällä, ja kuitenkin ikään kuin puhumassa viisaita täällä Helsingin yliopistossa. Näin voi käydä sivistyneessä maassa, jossa annetaan kaikille mahdollisuus. Se on sellaista pääomaa, josta meidän pitää olla todella, todella ylpeitä ja onnellisia, ja sitä ei saa rikkoa.
Eli mä oon tietyllä tapaa tehnyt luokkaloikan, jos näin voisi sanoa. Ja se on ollut suomalaisen peruskoulun ansiota. Mä aloitin oppikoulukoulutuksessa, mutta kesken mun koulupolun siirryin peruskouluun, ilmaiseen peruskouluun, myöhemmin ilmaiseen lukioon, ilmaiseen yliopistoon, joka mahdollisti sen, että musta tuli sitten opettaja ja olin pitkään Norssissa ohjaavana lehtorina. Mulla on ollut myös sellainen onni, että mulla on 35-vuotinen avioliitto. Mä oon ollut turvallisessa liitossa, toisin kuin moni muu suomalainen nainen. Ja taas mä tuon tämmöisen rinnastuksen, että osalla asiat on hyvin, mutta meillä on myös haasteita, ja tämä pitää tietenkin Minna Kantin päivänä mainita, että Suomessakin naisista jopa puolet on kokenut fyysistä väkivaltaa, seksuaaliväkivaltaa tai uhkailua. Tästä Minna ei tykkäisi, että vieläkin tilanne on tämä. No sitten tullaan tähän vammaisuuteen, mistä jo ihan tässä mun esittelyssä mainittiin. Eli tosiaan mä oon syntynyt aivan vammattomana ja elänyt 50-vuotiaaksi asti tervettä vammatonta elämää, mutta sitten sairastuin vakavasti ja sen kautta olen vammautunut. Ja se on tietysti avannut silmiä ihan uudella tavalla yhdenvertaisuuskysymyksille ja ylipäätään vähemmistöasioille. Mä oon onnekas, koska mä pystyn olemaan töissä. Ja siinä on monia syitä. Ensinnäkin olen tietysti kiitollinen työpaikalle, joka on mahdollistanut monet asiat. Että on hyväksytty. Se ei ole ihan itsestään selvää, sillä Suomessakin vain 20% työikäisistä vammaisista henkilöistä on työelämässä. Varmasti voisi tuo luku olla suurempi, jos meillä olisi rakenteita, jotka mahdollistaisi sen. Ja jos ei tarvitsisi hävetä, niin kuin monivammainen häpeää itseään, ja monia tällaisia syitä siellä on taustalla. Vammaisten oikeuksista puhutaan usein kauniisti. Ne on kaikenlaisissa strategioissa ja asiakirjoissa, mutta todellisuudessa elämä vammaisena on aika rankkaa. Mä oon joskus sanonut, että se on puolipäiväistä työtä, kun täyttää näitä erilaisia vammaispalveluhakemuslomakkeita eri tahoihin. Niitä on tosi paljon. Yleensä eri tahoilta haetaan erilaiset palvelut. Täytyy sanoa, että esimerkiksi kuljetuspalveluasia on sellainen, että se estää todella monen vammaisen ihmisen osallistumisen tämän yhteiskunnan asioihin. Koska kun se taksi ei tule, niin ei sitten pääse mihinkään. Meillä oli mun puolison kanssa tässä muutama kuukausi sitten, että me odotettiin teatterin jälkeen tunnin verran sitä taksia, paleltiin pakkasessa. Ja se on tosi turhauttavaa. Se on tilattu ajoissa, mutta kun ei se tuu, niin sitten ei ole mitään tehtävissä. Ja mä olen onnekas. Mä liikun rollaattorilla, mutta entäpä he, jotka liikkuvat vaikkapa sähköpyörätuolilla. Silloin on tilanne paljon haastava. Ja samoin vammaisten ihmisten kohtaama väkivalta on valtaväestöä todennäköisempää vauvasta ihan sinne vanhusikään. Ja tämä on hirveän surullinen juttu, että se, joka on heikko muutenkin, se sitten kohtaa vielä lisää haasteita. No, mutta mä halusin tuoda tämän esimerkin, mutta sitten mä haluan kertoa kuitenkin taas semmoisen ihanan esimerkin. Että jollain tavalla, kun on ollut semmoinen olo, että pitää puolustaa asioita, niin yksi tapa, mihin mulle on suotu mahdollisuus, ehkä sen opettajan työn kautta ja sitä kautta, on se, että mä oon saanut tehdä oppikirjoja yli 30 vuotta täällä Suomessa. Se on etuoikeus, ja mä oon tosi kiitollinen kustantajalleni siitä, että tämä on ollut mahdollista, ja mun tyyppistä tyyppiä on siellä pidetty sivistämässä Suomen nuoria. Näin mä ajattelen, että oppimateriaalien teko on valtava sivistysteko Suomessa. No, tämä vammaisuus tietysti, niin se herätti monenlaisia ajatuksia, ja sitten kun on ollut semmoinen tottumus kirjoittaa,
Niin, mä tämän kalvon laitoin tähän sen takia, että tiedän tai olen vähän aistinut, että se, että olen puhunut näistä vammaiskysymyksistä, on ollut yksi syy, miksi mut on valittu vuoden alumniksi tänä vuonna. Eli mä kirjoitin tällaisen kirjan, joka tässä mainittiinkin alkupuheessa sekunnit ennen kaatumista, jossa en niinkään kerro pelkästään, että sairaus on tällainen ja tollainen, vaan kerron niistä tunteista ja kokemuksista, mitä ihminen kohtaa, kun elämä muuttuu. Ja se on koko lähiyhteisö, se on koko perheen asia ja se on haasteellinen asia. No, tästä on myös tehty teatteriesitys, mistä mä oon tosi onnellinen, että tavallaan se asia ja sanoma leviää taiteen eri tavoin ihmisille. Ja mä kirjassa sanonkin näin. Vammaispalvelulain perusteella vammaisella henkilöllä tarkoitetaan ihmistä, jolla vamman tai sairauden johdosta on pitkäaikaisesti erityisiä vaikeuksia suoriutua tavanomaisista elämäntoiminnoista. Pidän sanasta vammainen koko ajan enemmän. Vammainen on yhteiskunnallinen sana. Sana, joka määrittää minulle ja muille samat oikeudet. Minä saan palveluita, joita jo laki takaa minulle. Huomaa puhuvani vammaisuudesta yhä useammassa tilaisuudessa, työpaikalla, Facebook-päivityksissä, ruokapöytäkeskusteluissa, seminaareissa ja radiokeskusteluissa. Vammaisuuteen liittyvistä yhteiskunnallisista asioista on puhuttava ääneen. Vammaisuus on ihmisoikeusasia. Kun ympäristö ei ole saavutettava ja esteetön, vammaisten ihmisten on vaikea osallistua. Niinpä heitä ei tässä steriilissä yhteiskunnassa juurikaan näy. Se, että sairas tai vammainen ihminen näkyy yhteiskunnassa, ei saa jäädä sairaiden tai vammaisten itsensä vastuulle. Keinot pitää vammaiset mukana yhteiskunnassa ovat moninaisia. Esimerkiksi työelämän sovittaminen, kuntoutuspalvelut ja esteettömät tilat. Minä haluan, että meidät vammaiset nähdään kaupoissa, uimahalleissa, konserteissa, opiskelupaikoilla, yliopistolla, työpaikoilla, juhlissa, aivan kaikkialla. Tämä mun seuraava kuvani on tehty tekoälyn avulla. Tämä ei ole todellinen henkilö. Ja mä oon yhdistänyt tähän, laitoin sen komennon tekoälylle, että laadi kuva. Ja sitten mä laitoin erilaisia ominaisuuksia tuttavapiiriini kuuluvasta 5 nuoresta. Ja sen perusteella on tuotettu tämä kuva. Ja tämä esimerkkihenkilö voisi olla vaikkapa nimeltään Lasa. Hän on elänyt perheessä, jossa vanhemmilla on ollut työttömyyttä. Tämä tarina on siis nyt yhdistelmä näistä 5 eri todellisesta tapauksesta. Mun yksi ystävä kirjoitti kauniisti näin. Eriarvoistuminen alkaa ensimmäisestä koulupäivästä lähtien. Ne, joilla on kodin tuki ja turva, hyötyvät koulusta. Ne, joita tuki ja turva niiltä puuttuvat, ovat vaarassa tipahtaa koulutuksesta ja yhteiskunnasta. Ja näin olisi voinut käydä tällekin Lasalle. Hänen perheessään oli työttömyyttä. Toinen ystäväni kirjoitti näin. Sosioekonomisella eriarvoistumisella on valtavia yhteiskunnallisia vaikutuksia, muun muassa alueelliseen eriarvoistumiseen, syrjäytymiseen, koulutusmahdollisuuksiin, mielenterveyshaasteisiin ja polarisaation lisääntymiseen. Hyvinvointi ja huono-osaisuus periytyvät tutkimuksen mukaan, ja kehitys vie vahvemmin kohti luokka-asetelmaa. Tätäkään Minna Kant ei olisi halunnut. Eli meillä on kuljettavaa hänen jalanjäljissään. No, tämä tekoälyllä tehty tyyppi, tämä nuori, niin hänellä on ollut päihdeongelmia, mielenterveysongelmia,
ja monenlaisia elämänhallinnan haasteita. Ja meillä on ongelmana on se, että nuoret ei pääse, kykene tai osaa hakeutua päihde- ja mielenterveyspalveluiden pariin. Usein käytöksen haasteilla ei myöskään ymmärretä olevan yhteyttä neurokirjon epätyypillisyyteen. Nämä on asioita, joita tämän hetken kouluopettajat kohtaavat päivittäin. No, tämä mun kuvitteellinen tekoälyhenkilöni pohti myös sukupuoli-identiteettiään. Hänellä täällä Suomessa on kuitenkin suht hyvin asiat, mutta maailmassa on 60 valtiota, jossa homoseksuaalisuus on kriminalisoitu ja josta kuudessa voi joutua tai saada kuolemantuomion. Kaikkialla, myös Suomessa, seksuaalivähemmistöjä syrjitään ja esiintyy viharikoksia. Sitten mennään Intiaan. Ja silläkin on kytkös mun elämääni. Mä oon tehnyt 15 vuotta opettajan koulutusyhteistyötä intialaisten kollegoiden kanssa. Se on mun elämässä valtavan merkityksellinen asia ja varmasti vaikuttanut siihen, mitä oppikirjoissa on ja miten opetan työssäni. Tämä kuva on tarkoituksella pimeä, koska se oikeasti oli pimeä paikka. Tämä on nimittäin laboratorio. Tämä on pienen maalaiskoulun luokan takanurkassa oleva kulmaus, jossa on pöytä ja pari hyllyä. Täällä koulussa käy köyhiä lapsia siltä maaseudun alueelta, tyttöjä ja poikia, ja he ovat onnekkaita, kun he ovat päässeet kouluun. Englantilaisen järjestön Oxfamin arvion mukaan eriarvoisuus vaikuttaa köyhillä alueilla jopa 21 000 ihmisen kuolemaan päivittäin, moninaisten syiden takia. Eli köyhyys on iso asia ja koulu on siinä tavattoman tärkeä turva. Unescon mukaan maailmassa 250 miljoonaa lasta ei käy koulua. Suuri osa heistä elää konflikti- ja kriisialueilla, niin kuin me nähdään esimerkiksi uutisissa Gaasassa. Ei ne lapset koulua käy, ja se on iso, iso ongelma pohtia, että millainen näiden lasten ja nuorten tulevaisuus on. Mutta täällä intialaisessa pienessä laboratoriossa, siellä oli tavattoman innostunut opettaja. Se oli aivan mahtava tyyppi, että se teki semmoisilla kaikenlaisilla pullonkorkeilla ja olkipilleillä ja vaikka minkälaisilla materiaaleilla kokeita nuorten kanssa, ja mä voin jopa uskoa, että ne saattaa peitota meidän hienojen laboratoriokokeilujen innostuksen. Eli se oli aivan mahtava seurata tätä hommaa. Eli voi ajatella, että opettaja on avainhenkilö. Ja huolestuttavaa on se, että jotta me päästäisiin näihin Agenda 2030 koulutuksen tavoitteisiin, meillä on tällä hetkellä maailmassa tilanne, että me tarvittaisiin akuutisti 45 miljoonaa opettajaa vähintään turvaamaan tämä perus- ja toisen asteen koulutus. Ja ei ne opettajat tietenkään ihan tosta vaan tuu, vaan tarvitaan myös opettajan koulutusta. Ja se on sitten vielä toinen iso haaste, että opettajan koulutus on monessa paikassa hyvin lapsen kengissä. Mutta tämä oli minusta ihana esimerkki, että se jo sillä opettajan valtavalla innostuksella tuntui, että siihen koko lasten ja nuorten elämään tuli iloa, mutta myös oppia. Ja minulla on jotenkin vahva usko, että se johdattaa näitä nuoria niin kuin pitkälle. Mulla on ollut ilo tutustua täällä Intiassa ehkä yhteen maailman suurimpien tämmöisten koulutussäätiöiden toimintaan. Muistakaa, että Intia on tällä hetkellä väestöltään maailman suurin valtio. Se on mennyt Kiinan ohi. Eli kaikki, mikä Intiassa tapahtuu, on suurta. Niinpä myös tämmöinen koulutustyö. Mutta tämä oli minusta aika puhuttelevaa, mitä Anurag Behar, joka on siellä tämän Asim Premsi-säätiön johtaja, mitä hän kirjoitti viimeisessä kolumnissaan. Intiassa covid-pandemia
sulki koulujen ovet 2 vuodeksi. Suuri osa lapsista ei saanut tuona aikana mitään koulutusta, siis 2 vuotta. Ja ajatelkaa sitä kymmenien tai satojen miljoonien lasten ja nuorten määrää. Se on siis valtava asia koko maailman mitassa. Digitaaliset välineet olivat vain murto-osalla, siis yksityiskoulujen lapsilla käytössä. Syntynyt oppimisvaje on valtava. Koulusulun ja oppimisvajeen vaikutukset kohdistuivat kaikkein pahiten köyhiin ihmisiin. Ja vaikutukset voivat nyt koskea kokonaista sukupolvea. Avainhenkilöitä ovat opettajat. On kouluja, joissa on kyetty kuromaan oppimisvajetta ja opettamaan uudestaan asioita, jotka ovat unohtuneet koulusulun aikana. Ajatelkaapa itse. 2 vuotta pois koulusta, mitä käy vaikkapa 10-vuotiaalle lapselle, ei varmasti ole matikan taidot hallussa 2 vuoden jälkeen. Eli se on valtavan iso juttu kuroa sitä oppimisvajetta. Opettajat ovat avainhenkilöitä ja valtion tulee tukea heidän tekemistään, sanoo Anurag Behar. Ja mä olen suuri fani hänelle. No, sitten mun viimeinen ystävä, josta haluan kertoa, joka tämän yhdenvertaisuustarinan. Siinä on ei pelkästään kimalainen, siinä on myös voikukkia. Mä oon paljon miettinyt sitä, että minkä takia ihmiset inhoaa voikukkia. Ne haluaa repiä omilta pihoiltaan kaikki voikukat pois. Et meillä on joku sellainen ajatus, että voikukat on rumia. Ja ne pitää nyhtää pois ja on jopa tämmöisiä välineitä, joilla aivan erityisesti voikukkia varten saa vedettyä ne juurineen pois. Ja sitten me ihmiset ollaan semmoisia, että me mennään puutarhaliikkeeseen ja ostetaan keltaisten kukkien taimia ja istutetaan ne keltaiset kukat pihalle. Eli me otetaan ne toiset pois ja istutetaan toiset tilalle. No, näin mä itsekin olen tehnyt. Mäkin olen nyhtänyt niitä voikukkia aikanani, mutta joku on herättänyt miettimään, että eihän se ole yhtään järkevää. Ja samaan tyyliin meillä on ollut vähän semmoinen hyönteisviha, että me ei oikein tykätä hyttysistä. Ja sitten harrastetaan tiettyjen myrkkyjen päästämistä ilmaan, mutta ehkä ymmärtämättä, että samalla kun hyttyset karkottuu, niin ehkä ne kimalaisetkin ja kalat. Ja sammakkoeläimet, eli ne myrkyt vaikuttaa siihen koko luontoon. Tämä on tietysti aiheuttanut valtavia ongelmia, ja että miksi tämä on yhdenvertaisuuskysymys, niin tämä on nyt sen takia, että jos me ajatellaan, että ihminen on yksi laji muiden joukossa, niin silloin meidän pitää ajatella yhdenvertaisuutta myös muiden lajien kannalta. Ja me ihmisethän ollaan varsinaisia tuhoajia oltu. Me ollaan aiheutettu aikamoinen sukupuuttoaalto, ja tämä uhkaa meidän omaa terveyttä ja ruoantuotantoa ja talouttakin. Kimalaisethan on äärimmäisen tärkeitä eläimiä, koska ne pölyttää ruokakasveja ja kaikkia kasveja. Eli jotenkin tuntuu, että se ymmärrys, muistatte siinä mun sanapilvessä oli sana ymmärrys, niin se on välillä vähän hukassa. Et me ei ehkä ymmärretä, että miten toi juttu vaikuttaa toiseen juttuun. Ja tämä on ehkä sellainen, mitä tässä sivistyksessä meidän pitää pohtia. Joten ehdotan kasvatukseen näkökulmamuutosta, että me todella kyetään ajattelemaan vahvemmin, että ihminen on laji muiden joukossa ja me opetettaisiin kohtuullisuutta ja vähempään tyytymistä. No sitten mä lähestyn mun luennon loppua ja mulla tulee muutama sananen päämäärästä ja sitten siitä viimeisestä lausahduksesta. Meillä on toiveita, miten parempi maailma, yhdenvertaisempi maailma saataisiin ja mitä siihen kuuluisi. Ja sitä varten tehdään erilaisia tavoitteita ja kirjataan niitä päämääriksi. Kuten esimerkiksi opetussuunnitelman perusteet on yksi tämmöinen asiakirja. Siellähän ne oli huomattavasti radikaalimmin sanottuna, mitä minä tässä olen sanonut. Ne on jo siellä perusopetuksen OPSissa. Mutta ei se riitä, että ne on kirjattuna, pitää olla tekoja. Ja
Jotta teoista tulee todellisia muutoksia, niin me tarvitaan sekä yhteiskunnan rakenteellisia muutoksia, mutta myös meidän omassa ajattelussa muutoksia. Molempia. Ja sitten pääsemme tähän, entä jos olisi? Mä jäin miettimään tätä mun luennon teemaa. Tämän nimi on siis, entä jos sivistyksen päämääränä olisi yhdenvertaisuus kaikille? Ja mä ehdotan nyt itselleni, että mä muutan tämän luennon aiheen nyt tässä loppuvaiheessa konditionaalista presenssiin, ja luennon aiheena onkin, sivistyksen päämäärä on yhdenvertaisuus kaikille. Tämä edellyttää tietysti sivistyksen pelotonta puolustamista ja sinnikkäitä tekoja. Mä päätän luentoni lukemalla Kansanvalistusseuran, joka on Suomen vanhin tämmöinen sivistyssäätiö, niin Kansanvalistusseuran kalenterista 150 sanaa sivistyksestä, jotka olen kirjoittanut tänne. Täällä on useiden henkilöiden kirjoituksia samasta aiheesta, mutta kun luin noita omia sanojani, jotka on kirjoittanut jo itse asiassa aika kauan sitten, niin mä ajattelin, että ne aika hyvin kokoavat tämän mun luennon teeman. Sivistys on ymmärrystä siitä, mikä on paikkamme ja vastuumme planeetan kansalaisina. Sivistynyt ihminen näkee luonnon ja kulttuurien moninaisuuden kauniina ja nöyrtyy niiden edessä, haluaa vaalia, suojella, ennallistaa ja rikastaa niitä. Sivistys on sitä, että näemme kimalaiset yhtä merkityksellisinä tai jopa merkityksellisempinä kuin kielet ja kulttuurit. Ja nyt sulkuihin aikamoinen väite. Sivistynyt ihminen ei tuhoa. Sivistykseen tarvitaan monenlaista oppimista. Sinnikästä työskentelyä ja muistin koettelua, luovia oivalluksia ja yhdessä toimimista. Sivistys karttuu lukemisesta, kuuntelemisesta, laskemisesta, kokeilemisesta, elämyksistä, uuden suunnittelusta ja luomisesta sekä aktivismista. Jatkuvasta uteliaisuudesta kaikkea elämää ja elävää kohtaan. Sivistys karttuu empatiasta ja myötätunnosta muita kohtaan, lähellä ja kaukana. Sivistys on myös oman etuoikeutettuuden ymmärtämistä, valmiutta nähdä syrjiviä rakenteita Suomessa ja maailmassa sekä halua purkaa niitä. Sivistyksen tärkein mittayksikkö on se, että näemme, miten voimallisesti puolustamme heikompiamme, monenlaisia tuen tarvitsijoita, eri tavoin haavoittuneita tai haavoitettuja sekä sivupoluille ajautuneita ja tuupattuja. Sivistys on sitä, että vammaisella ihmisellä on yhtäläinen ääni kuin vammattomalla, että hän saa tarvitsemaansa tukea ja että hänet kohdataan kokonaisena ihmisenä, jolla on monenlaisia tunteita riemusta suruun, ulkopuolisuudesta hullaantumiseen, että hän ei ole yhtä kuin pyörätuoli. Hän on ihminen, tunteva ihminen. Sivistys on ennen kaikkea välittämistä, niin ettei sitä odota sivusta katsoen, vimmalla, sitkeydellä ja rakkaudella pidämme toisistamme ja planeetastamme huolta. Kiitos.